Rynnät ostaa nää HP Slunghak. Jussi Rynnäks tulee komea torjuntaprosentti. 95. Kato, onko se Lillard Irvingillä joku 92 sitten Joo, se oli! Veikkaa millaiset kunniaosoitukset heitä nyt saa, kun Etelä pääsee täyden. No se Helsingin on kyllä hyvä pelaa. Hyvä vesta. Parempi kuin Brönnis. Varmasti. Ja Korpisalo. Niin. Ja eikä Lankinenkin on huono. Ja 7 peluton. Mä on my third loukkaantuisi. Ei. We would be so rude then. Joo, silloin pitää hankkia markkinoilta joku vapaa-peli. Joo. Riippuu vähän loukkaantumista. Jos on vaan 1-2 peliä, tuskisen. Jos puhutaan 10 niin edes. Ei vaan tullut tärppäällä jo markkinoilla, kun ei oo. Otetaan se Tami viimekin, mitä kiitos. Niin päästään. Mä eskautin muista John Tami My Story-kirjan. Jaa. Ei oo vielä ehtinyt lukea sitä. Vois toivoa jouluna. Joo, mä en tiedä. Onko tää mieltä? Pistettiin meidän musa-hommat, kun meillä on se musa-bändi, niin kun vedetään sitä Pave-maa ja tehdään läänissä, niin mun pistettiin vittu mennä soittataan komforttia. Jaha. No mikäs siinä, en mä muuta oikein osaakaan soittaa. Koulutan vaan nukkuu. Muutenkin silleen, että Pave ei oo, niin sit pistetään treenoissa ja rappiin. Niin vaan vetää mikkiä ihan härröä. Siis kuunnellaan jotain, pistää jotain biisejä vaan tietä. Joo, aika paljon meillä on sitä kuuntelua. Varmaan joka tunti kuunnellaan jotain. Oliko teillä bändi soittaa? Ei silleen, mut kyllä me soitetaan lähinnä koko porukalle. Silleen, että meidän 3 bändiä jakaa meidän. Joo. Meillä on bändikurssi Kajeriksi. No niin, teidän lukijasta vähän sensulla on. Ne joo. Sitten muuten semmoset, jos sä oot muukkas, niitä voit ottaa, siellä voi opiskella valinnaista aineista. Mä en tiedä, onko se lukijat yläasteella pystyykö ottaa koriksen valinnaista. Jaa. Tänään olen muuten koristamaan. Mä en kauhean tykkää tosta korista. Mieluummin